Nej, men det... Nå, det är han samma. Mitä odotetaan? Tää on kyllä tylsää, kun pitää katsoa aina tää skene, katseni, sene. Tää pitäisikö pystyä skippaa oikeestaan vitun... Just tää kohta. Takaa syömään miestä, katsella tätä. Eiks mä osunut siihen ollenkaan? Pitääkö kyllä vaihtaa, että mä oon idiootti. Kaikki on ihan paskoa. Oh. Fuck yeah! Who's the man? I'm the man. Mä teen mitä mua huvittaa. Ai! Ai! Aina mä kuolen. Tää on hauska boss. No silleen tavallaan. Tää on niin vaikee, ettei vituta kun sä hävit. Niin, se on tullut. Vittu. Hannuuden kyllä. Oho! Oho! Yeah boy! Ai vittu, nyt mä kyllä sekasin. Meniks mä sen viittaa? Ai, osuko nenä karva vittu? Ai vittu, toi järsyttää. Ai toikin järsyttää. Se huijas! Ei varmaan oo, lopas on ihan lälly. Niin. Ai ai. Nyt pitää rapia vähän enää. Se oli vire. Tolleen voi tehdä! Vittu mä oon kova jätkä! Mitä näettekö äijät? Ai vittu! Ei, ei näin enää! Ei vittu! Hutti! Ei vittu, mikä eeppinen aloitus. Abilibaa! Abilibaa! Ai hitto, mä oon aina niin innokas menee hakkaamaan turpaa. Ai liian myöhään. Aaaaah, idiootti. Yeah boy, fuck me. Mikä tää on? Mä aloitin ihan tonne. Mun ei tarvii liikkua. Yeah boy. Ai. Aaaaah. Taa. Aaaah, vittu ei kerkee. Ei vaan kerkee. RNG. Aaaah, hutikihihihi. Mati Putin! Mati Putin! Sitten mä muun heitän ton kaljan kohta seinään, satana. Voi vittu. Ai ai ai, I fucked it up again! Vitulla pään! Satana, tää on häijien peli, oho. Tää on helppo. Ah, et sä voit tehdä tota, jos mä hyppäsen. Ai että voi! Ai ai ai, kun sulle on. Oli kyllä hyvä huuto naurilta. 200 minuuttia täynnä, everybody. Iso peli, iso huikka. Mä en vittu saa hyppää tänne, jos mä hyppään. Aika moni olisi paskun housu, mutta ei meikäläinen, koska mä oon raudanluja ammattilainen. Varpaan kynnet pelasti äijä. Saatana, ensi kerran saat turpaa. Ai niin jo. Mä vihaan tota iskuu ihan vitusti. Oikeesti. Okei, nyt pelataan seuraavaksi tarkan märkän miehen ja vitun skärppinen hyvä meininki. Harmi kun on paska. Yes! Jokaista lyöntiä, jokaista osumaa minkä sä teet, niin sun pitää tuulettaa kun maailman mestaruutta. Aiku oikeesti. Yes, yes! Koska mä oon kova äijä. No hei, toi on pahin. Avu! Raavin kikkeliä. Abri, abri, abri. Hei, mä pierasin, niin mulla meni pääsmat sekaisin.
Naisten naista. Ei, toi on pahin. Kuinka monta kertaa voi epäonnistua, että ei enää luota itteensä? Tarpeeksi jääräpäinen idiootti, niin sitten ei lopeta ikinä. Tää on helppo possi. Seuraavaan se menee. Löin huti. On vörittiin pelata videopelejä. Ai, mä oon keskittynyt, mä oon tyhmä. Yes. Oi. Mä yritän nyt tosissani. Vitun skarppi. Vittu. Mä oon tosi. Ai. Ei vaan. Kiitos kun katsoitte. Niilo pelaa Hollow Knightia. Näkymisiin tulevaisuudessa lisää hyvää matskua. No niin. No, moi.